Morjesta päivää. Hei, meiltä kysellään, että mitenkä viehelaatikot säilyy hyvin veneessä, eikä ne ole jaloissa siellä tiellä. Niin nyt hei, mä esittelen teille alumiinisen viehelaatikkotelineen. Elikkä me on tehty Merikarvialla tämmönen alumiininen laatikko, mihin mahtuu nämä normi, vähän pienemmät ja isommat jikirasiat, elikkä tämmöset matalat viehelaatikot. Ja tämän laatikon mukana tulee tämmöiset kaidekiinnikkeet. Ja kaidekiinnike on tämmöinen natsallinen malli. Eli täällä on alumiinilaatikossa on omat paikat näille kiinnikkeille. Tänne laitetaan reikä kohdalla ja nostetaan ylös. Ja sen jälkeen mä nostan tämän laatikon kaiteeseen. Lukitten näillä kaidekiinnikkeillä. Siinä on meillä tukeva alumiinilaatikko. Se pysyy tiukasti kiinni. Siihen mahtuu nämä isommat rasiat. Taikka siihen voidaan laittaa vähän pienempää rasiaa. Se on pohjasta auki. Eli siellä ei vesi jää makaamaan. Ja vaikka olisi kovempikin meno, niin se on todella tukeva. Täällä on semmonen kumi, mikä painuu sitä kaidetta vastaan vielä erikseen ja pitää sen tosi hyvän paikalla. Mulla ei ole mitään ässää hihassa, vaan mulla on koukku taskussa. Elikkä tähän samaan kaidekiinnikkeeseen, näitä voi ostaa irtonaisena, näihin saadaan koukku, siihen voidaan kiinnittää tarvikkeita. Taikka me voidaan tähän samaan kiinnikkeeseen laittaa saippuateline, taikka termospuloteline, mukiteline, taikka työkaluteline, missä on sitten vieheet. Ja samalla tekniikalla se pysyy tukevasti paikallaan. Ja mikä hienointa, nyt kun meillä on esimerkiksi kalapäivä ohi, ja me ei haluta sinne veneeseen jättää meidän arvokkaimpia tavaroita. Me otetaan täältä kiinnikkeet irti. Viedään tää koko paketti kotiin. Helppoa ja mukavaa. Vene on tyhjä. Ei aiheuta toimenpiteitä ja houkutusta varkaille. Ja seuraavan kerran, kun me lähdetään kalaa, me nostetaan pakettiauton perästä. Pistetään kaidekiinnikkeet kohdalle ja napsautetaan ne siihen. Ja se on siinä tukeva, kestävä, Suomessa tehty. Kannattaa kokeilla. Pidetään vene siistinä. Ja joka veneessä on vieherasioita, mitä pitää laittaa veneen reunalle. Se on parempi, että ne on tällainen telineessä järjestyksessä, kun ne on pitkin poikin tuolla veneen pohjalla. No tää alumiinilaatikko on suunniteltu, eli samassa rasiassa voi olla tätä isompaa boksia. Voi olla pienempää boksia, se ei mene läpi, eri kokoisia. Kaikille toimii. Se on mitoitettu, että sinne menee ainakin kaksi rasiaa aina. No mikä tässä on hyvä? Eli otat rasiat pois täältä. Jos et tarvikkaa näitä niin montaa kiinni, niin pivotionin näillä pikaklipseillä rasia tosta pois. Se on helppo asentaa. Laitetaan tonne takaisin. Pikalukot kiinni. Teline on siellä. Pysyy kovassakin merenkäynnissä aaltojen hakkauksessa, niin rasia pysyy kiinni, ei lähde irti. Irti, että on näppärä paketti.